Sieltä salaiseen maailmaan. Kaikki on hyvin, kunnes juostaan. Hei, mikä tuo köysi on? Onpa hieno metsä, sanoo Gaua. On se, mutta voidaanko lähteä? Älä ole pelokas, Nadja. Mitä me oikein tehdään täällä? Tämä ei voi olla totta, Gaua. Tuo on jättiläisjalan jälki. Varo, Nadja, nyt se herää eloon. Tuo jättiläinen. Nadja, sulje silmäsi ja käytä mielikuvitusta. Wow, aivan mieletön maailma. Juokse, Gaua, tuo se musta palvelija menee.